Sitten tuo Jätkäsaaren uuden alueen, jos mä ymmärsin oikein, juuri sen yhteisöllisyyden ja ihmisten juurruttaminen sinne, se on yksi teema. Onko nyt tässä joku, joka haluaa sitä vähän pohtia tarkemmin vielä? Tai ketkä haluavat? Nostakaa käsi ylös. Niin kuin tässä haluaa katsoa, niin monia, niin, mutta tämäkin kiinnostaa. Siellä on 1, 2, 3, 4. Mennäänkö se tuonne sohvarin? Samaa tietoa. Mitä sitten, jos muut kiinnostaa? Päivi antaa teille läppipaperia ja otetaan nämä mukaan sinne. Ja saatte syventää sitä keskustelua. Semmoinen 20 minuuttia. Ja sitten voitte varautua siihen, että lyhykäisesti kerrotte. Tässä on kuka ottaa nämä. Nämä pitää ehdottomasti.